Karmalin kertomaton elämä. Mennään nyt ajassa taaksepäin 438 vuotta vuoteen 1586. Karmal oli siis ollut Ranskan kuningattaren Catherine de Médicin oikeana kätenä 14 vuotta. Karmal jätti kuningattaren, kun halusi kokeilla nunnana olemista. Niinpä Karmal lähti kokeilemaan nunnana oloa Ranskan kaupungin Toursin kirkkoon. Siellä Karmal aloitti hänen nunnana olon nuoressa iässä 38-vuotiaana. Nunnana Karmal auttoi kyläläisiä, opetti lapsia, hoiti apua tarvitsevia ja rukoili yhteisön puolesta. 3 vuotta nunnana olemisen jälkeen Karmal pääsi ensimmäisen kerran naimisiin Philippe d'Amboise aatelisen kanssa Toursissa. He elivät yhdessä vuoteen 1657. Aatelinen kuoli. Karmal jäi eloon. Tällöin Karmal oli 109-vuotias. Karmal suruissaan päätti lähteä viinitarhalle hieman ensimmäisen miehen kuoleman jälkeen. Karmal näki viinitarhan työläisiä, ja mitä hän seuraavaksi teki? Kyllä, 109-vuotias Karmal halusi kokeilla viinin tekoa, sillä itse rakasti viiniä. Pian hän oppikin tekemään viiniä ollessaan viinitarhassa muiden joukossa. Ensiksi kaikki ihmettelivät sitä, miten aatelinen nainen tekee viinitarhassa töitä, mutta pian kaikki ymmärsivät. Karmal työskenteli viinitarhassa 6 vuotta ja teki parasta viiniä Ranskan kuninkaalle. Pian alkoivat muut epäillä, miten Karmal ei näyttänyt juuri vanhenevan. Karmal joutui pakenemaan Toursista Chinoniin. Chinonissa Karmal tapasi kuninkaan Louis XIV, aurinkokuninkaan. Mitä tämän jälkeen kävi?